Okei. Selvä. Tää on aika iso tää mappi vielä. No on, on. Täällä on joku päätehtävä. Mennäänkö sinne? Joo, joo. Mennään kampanjaan. Ja toikin. Campaign. Kampanja. Niin. Se oikeesti. Kuka pittu näitä suomentaa? Ja sitten välillä tulee niinku samanlaisia, kun sä katsot elokuviakin. Joo. Tulee semmonen fiilis, että oikeesti vittu, kun itse pystyis parempaa. Älä. Siis oikeesti. Ja mulla ei tule edes semmonen todistus. Mä voisin oikeesti, että mä pystyn todistamaan se ihan minkä vaan. Siis, niin. Siis koska ei oikeesti. Varsinkin jos tulee joku tämmönen vitun... Saatana, sanon nyt joku esimerkki. Avengers. Joo. Tämmönen elokuva tulis. Ketä sen suomentaa? Ei ainakaan ketään, ketä kattoo jotain sarjakuvaa. Vaan joku Pertti Hakamäki. Jostain joku... vittu persereijästä tulee suomentaa. Virpi Heinistö. Joo. Joensuusta. Ikä 58. Nähnyt ikinä vittu yhtään mitään. Ja mistä tää ikä? Tää oli tieto. Virpi on ollut siellä. Mä haistoin sen. Se haisi 58 vielä. Niin haisi. Se on hirveä haju. Se on hirveä haju. Siinä on sellainen niinku despair. Kyllä. Jaha. Aika tää pitää tulla lämpimät. Mikä paikka tää on? Eikun pyssypaikka. Saikaa hakata jostain? Älä nyt hakkaa ketä. No kun toi näyttää siltä, että sillä voisi olla massia. Ei, et sä saa sillä massi, kun et sä saa hakkeroimalla massi. Okei. Morjens jatkat, miten meidän tässä näin? Nice dick! Tää on rynnäkökivääri. Okei. Rynnäkökivääri. Tää rynnäkökivääri. R-bumperilla. Min täällä sulla on rynnäkökivääri? Vittu tuolla on siis halpa halli, susipaita. Kuin hieno! Dogmanin susipaita! Niin no! Se on just semmonen! Joo. Se on oikein Suomi! Älä! Siis mikä hemmetti niitä myy? Mikä se firma on, mikä niitä myy? Ota sen tunnin 200. Tää on hyvä. Täysautomaatti. Tää on ihan pirun hieno ase, tämän pistoolin. Miksi tää selitämme? And the 416 model has been built with a German fucking assault rifle. It's a very useful weapon for your everyday firefight. Sä pystyt hakkeroimaan näitä kaikkia radioita täällä. Näitä kun on näitä näissä pankkeissa. Jaha. Nyt noi kertoo, että Ford Lippispäinen mies on nähty ajamaan ajanpäin vittua ja huumedillereiden päältä. Sillain, kiitos. Haluan antaa hänelle mitallin. Painosanalla hän ei ollut huumedilleri. Hän oli digitrippejä. Niin. Miten se käy? Uhkail. Ei. Let's go. Ostin sen. Tehtävä suoritettu. See ya. Mitäs minun seuraava tavoitteeni on? Away. Ota moottoripyörä. Voit asettaa sen painamalla tästä. Ei. Mitä? Et sä siitä paina. Vai täältä? Mitä? Aina tolla. Et sä... Ota, pistä sitä. Pistetään. Keskustassa. Mä halusin vaan näyttää, ota että... Ota sen moottoripyörä tuolta. Oikealla. Tuossa tien vieressä on moottoripyörä. Okay. Jei! Huomasit! Parkour! Tässä on niinku parkour. Tässä on ihan yhtä pro-parkourit kuin Assassin's Creed, mutta semmoset pienet. Keuli! Ne oli vaan ihan oikeesti, ne oli ihan väärin mitä... Vittu Jonin mopon otin. Tuta on viritetty. Tää oikeesti kulkee, siis vammalla liikennevaloista. Ihan varmasti 60 km saa tunnin päästä nopeus. Kato toi takki. Älä kun hieno. Oh jee! Se vähän pyörii tolleen systemaattisesti. Derby! Mieti derby! Tää on vittu Jonin derby. Keulii hyvin. Keulii. Vittu kaks tahti haisee. Ota oikee. Kai sä just... Ei kun tuo on joku vittu parkkihalli. Saat sä ne opeta auki. Tosta. Tää on paljon kivempi. Mä tykkään ajaa tällä. Tää jotenkin ohjautuu mun mielestä mukavemmin. Jaha. Nyt sun pitäis mennä sinne tehtävään. Lähikantaman yhdistettävyys. Hei, nyt saa varmaan päästä ampuun ihmisiä. Yes! Victory! Tää on se tehtävä, mutta kannattaa käyttää nyt ensin sitten niitä sun hakkerointiskilsejä. Okei. Okay. Mene tonne vaan ensin. Näis täältä. Siinä on semmonen... Kato, tsekkaa! Yeah! Pum! Kuka muu mukaan? Kuka muu mukaan? Yeah, boy! J-H-T! N-I-G-G-A! Okei, okay,
Toi oli... Toi oli aika vahva. Oliko? Oli. Okei. Okay. Toi oli tosi vahva. Mutta nyt... Kato! Me... Ja kaupungin työntekijät! Vittu, ei mitään. Ja nainen! Nyt! Onko työnjohto! Onko se joku slovaki kypärä? En mä... No... Miten mä lähestyä sitä? Lähestytään sitä. Oh, hey girl, what's up? Hey, what's up? Hey, what's, hey, hey girl, hey. What's up? Ai, kato, hey. Mikä puhelin sillä on? Uusi Nexus 6. Nyt mene tohon, älä mene sinne nyt! Mennään tänne. Mene tohon taakse. Ei, mene tohon taakse ensin, vaikka takain sinne sun kamera. Nyt sä pystyt näillä, kato, kaikilla yes. Noita äijä pudottaa. Mut hei, kato, tuon toi kauha. Tää forklift, joo. Niin. Ohjataan tähän alle joku. Ei, kun siellä on jo kaksi äijää. Me halutaan tiputtaa toi kontti tuota nyt noitten kahden päälle, kun siinä on kaksi äijää alhaalla. Elikkä tässä on meidän kontti. Ja sen me voidaan nosturi pudottaa. Joo. Ja tässä on äijää. Hämää. Älä nyt sitä paina, koska ne on valmiiksi siinä alueella. Onko se on valmiiksi? Elikkä tästä on, vaan. On. Siitä vaan. Oi vit... Oi! Yeah, boy! Boy! Ja kukaan ei... Täällä. Seppoa ei vittuakaan kiinnosta. Sulla on pommi, sä voit räjäyttää se. Se voi kerita ottaa sen ja heittää sen mäjälle harvemmin. Seppo! Seppo! Jos sä osaat ajoittaa kaikki oikein, niin sä saat tällä aika monta niitä niin kuin veke jo okay. Valmiiksi. Tota. Täällä on nyt Pasi on, eikö Dunning Mickey? Vittu sillä on massia. Mikä siellä oli? Kytköksiä. Ja sitten siellä sisällä on lisää ja sä pystyt sinnekin hakkeroimaan sen. Mitäs tota, trukki? Tässä se on vaan niinku nostaa ja laskee. Okay. Mut se on se, että kato kun se nostaa ja laskee, tosta. Niin se hei. Sillä, että noitten pitää olla lähempänä sitten sitä. Nyt se trukki sieltä. Boom! No, sä saat sen sillä. Kamera. Ja sitten toi näyttää, että kenellä, ketä voi niinku kutsua niistä äijistä, voi pyytää niinku apuvoimia muuta. Joo. Mut trukilla mä pääsin ilmeisesti tänne alueelle paremmin tällä. Ehkä. No sä pääsit ihan portistakin sitten, kun sä hakkeroit sen, mutta kannattanut ottaa noita vaan. Mites niin monta on? Pois kuin mahdollista. Miten? No tää vaan nostaa tämän. Se vaan nostaa ja sitten kato, kun se hämää noita, että sitten kun ne kuulee sen, niin... No meneekö sen alle? Ei, mutta ne kuulee sen, niin se vetää niitä sinne päin. Aa, okei. Okay. Esimerkiksi. Sä pystyt sen päällekin kyllä kiipeen, mutta ei se nyt oo semmonen, että se ei oo niin hirveästi käytetty. Onks meillä täällä etuaun räjäytön? Nyt sitä trukkia vaan siitä. Joo. Meet lähempään kameraa ja sitten sä pääset tosiaan tuonne sisälle. Tuo sisällä on kameroita kans, niin sä pääset sinne. Ah, okei. Okay. Oikealle. Trukki. Noni, juoskaa pojat. Mä otan noin kaksi. Kaksi heti! Uudestaan vaan remplaat sitä edestakaisin, niin sitten tulee lähemmäs. Jossain vaiheessa ne saattaa ajatella, että no ei siellä ole mitään. Siellä on jo joku. Vai, tulee. Ei, mutta siinä on joku jo. Siinä päällä. Eikö se oo? Onko? Häh? Ei kai. Eikö se oo? Onko siinä joku? On. Siis... Ja istuu joku vittu sinne pommin päällä. Eikö istu? En minä tiedä. Istu. Eikö? Siis onks... Kuka tämä mies on? Miki! Sinä et vaan kuole. Mennään alueelle. Ruvetaan riehuun. No, siitä on. Mut, joo. Otetaan minua vaan. Okei. Ne liikkuu. Mä menen tuon taltuttaan ensin. Voinko mä ampua vaan ihan vitusti? Avaat sen on. Voit sä ampua ihan vitusti, mutta tota, kannattaa... Sä pystyt sen sitten niinku... Miten mä pystyn hiljaisesti taltuttaan kuin Batman? Se on mun mielestä B-näppäin. Sitten kun sä pääset lähelle, niin se on... Okei. Okay. Voisin kokeilla semmoista. Nyt on tää ohjaava. Joo. Nyt joku näki sut tuo vasemmalla. Joku näin. Tuo on joku äijä. Aa. Avaa se portti. Jos se tulis nyt tänne, niin... Mä otan käsiaseen, se on nopeampi tähän tilanteeseen. Ei nyt, se on selkä tänne päin. Ei oo. Joka hyi, fuck it! Sinä huijat! Mini. Tosta voi. Hämää! Neljöö! Nyt sä saat se... Nyt mene. Juokset vaan vitusti ja beetä. Miksi tapas se? No... B-llä. Mun mielestä on B. Tai ympyrä. Nyt ne näkisit.
tilanne. No mitä vittua, mä luulen, että se oli hiljainen. No se oli, mutta kun sä no, kesti niin kauan, niin näki sut. Näijä. Oi perkele. Hakee. Vittu. Noni. Täältä ylös. Kiipeä. Mitä se kannattaa näitä aika paljon kättää? Ottaa se konepistooli kuulee sieltä. Kyllä minä olen Bond. Ota se konepistooli sieltä. Tappu tuossa puheessa. Ota se! Mitä sä yrität todistaa? Mistä aloitaan? Nyt sinne tulee lisää häiriöstä. Mistä aloitaan? Automaattisesti. Okei. Kai. Ymmärrätään sen, että nyt tulee koko ajan lisää häiriöstä. Tuolla. Sä saat siltä ottaa sen aseenkin ylös, jos haluaa. Nyt ne näkee sitä aika hyvin tuolta alhaalla. Bumma! Abumma! Abumma! Sun pitää hakkeroida ne puhelimet, että sä saat sen... Say hello to my little friend! Hakkeroit toi nyt, että sä pääst sinne. Mikä? Mihinkä? Sun pitää toi yksi juttu hakkeroida. Oi vittu! Miksen mä nähnyt tuota? Ai! Okei, tää ei menny ehkä sillä lailla, kun mä halusin. Mä sanoin sulle, että se kuolee tässä silleen, että se ei oo mikään. Mutta mä pelasin mun kaikki pelimerkit siihen, että kun mä... Se ei, ne etten muut ei kuule, kun mä taltutan sen. Se siinä kusi. Okei, elikkä siis mä en välttämättä haluaisi niitä taltuttaa tolleen. Vittu mikä sensei. Joudunko mä aloittaa mun tappamisen alusta? Kyllä. Kameroilla, okei. Okay. Se, kannataan ensin aina se lava sieltä, koska siinä on kaksi jo alla. Sä saat sillä kaksi ulos, niin tota, kato, jos sä jonkun muun teet ensin, niin sitten lähtee liikkeelle sieltä ja sitten sinne pitää olla. Te kuolette noin. Pyssymiehen tappo. Plus 10. Jätkä. Liiku. Mä häviän. Siin. Done. Laukaise hälytys. Forklifti ei mitään relevanttia räjäytä. Tosta. Sieltä voi tulla joku sisältä nyt siihen päälle. Ja sit tuo sisällä on tosiaan lisää noita kaikkia. Räjäytyshommia sun muita. Toi mossa, tai sitten kun siihen joku tulee. Sinne kaasukanisterit lähelle. Mitäs mä huijaan ne tohon? Ei tää on tosi tyhmä kamera, koska mitä? Tästä, sä et pääse tästä mihinkään muun kamerat. Ja. No voi helvetti! No sori! Sori! Nyt loppu. Vaat sen etuportin paimeen siitä. Mitä hittoa sun tarvii lähteä kertään? Sen takia, kun tuolta taas näkee joku. Jos sä rupeat räiskiä jollain konekiväärille... Kato, nyt tulee! Valmis! Räjäytyshomma! Miks sä nyt sen trukin pisti, koska sä olis kävellyt siihen päälle? No mitä vittua? No joo. Ei siinä... Se olis sä päästä, vapautat sen ja tähtäät sitten uudestaan. Vapautat sen ja tähtäät siitä uudestaan, niin sä joo. Pääst sillä aika hyvin. Okei. Se löytää sen mun mielestä siitä. Ei täältä päässy mihinkään. No, laske toi hissi ja menet sille.
Siihen suojaan. Suojaa kannattaa käyttää aika paljon. Mä oon lavita. Suoja on todella tärkeä tässä. Vittu. Noin. Niin se kuuluu. No ei tietenkään kuole, kun se on vittu homo. Ei se oo haukkuma nimi. Ei ookaan, mä kehuin sitä. Noin. Olisit oikealla. Pystyt varmaan tappamaan sen sieltä. Se on, se sun joku pitää se... Onks tuo takana joku? Puhelin hakkeroida. Vittu, mä en osaa tähdätä tällä. Mutta jos sä, siinä on mun mielestä automaattitähtäys, jos sä pääset irti ja tähtää sen uudestaan sinne. Se löytää sen kyllä. Hakkeroi se puhelin, mikä sillä on, niin sä pääset eteenpäin. Okei. Okay. Tonne päin, sieltä tulee vasemmalta kohta ei. Ja nyt sieltä tunne... Älä mene alas! Älä mene no alas. Mitä vittua? Ylös ja vasemmalle. Tuolla on toi noin. Oh, vittu sun! Sinne. No! Kyllä nyt tulee koko ajan lisää väkeä sitten. Ne ei tiedä ei mitä mä haluan. Koska mä en pelaa. Terve. Nyt vaan tonne vasemmalle, missä on toi keltainen nuoli. Hakkeroit tonne, niin sitten sä pääsit eteenpäin. En enää tohon taakse. Niin ei mitään hätää. Noni. Ai fuck, mulla ei ollut toi aika päällä. Onkohan sen ollut? Pitäisikö pistää yks paus tähän? Noin ja... Noin ja ylös ja vielä paina siihen kerran mieleen. Noin... Sitten... No voi helvettiä, sinä sanot, että älä tapa kaikki. Et sä ollut sinne suojan takana! No... Kyllä sä ne näet kohta sitten. Pistäänkö paussi tähän ja jatketaan siitä? Okei. Okay. Yes! Seuraava jakso on... Jep! Jep!